Mikä siellä? Mercedes-Benz. Joo, pitäisikö meidän pesästä niitä penkkiä? Tuossa on minun paskasen kannikan jäljet kyllä tuossa. Onhan ne vähän jo pinttynyt. Varsin niitä tuo takapenkki. Siellä on jäätöllöä ja kaikkea muhennusta muutakin. Kuskin penkillä voitais aloittaa. Näitä jää penkit ekana pestä ja sitten katsellaan muita jo hommia, jos jaksetta. Esimerkiksi noita roskia. Kivi. Eli tämmönen kärsseri. Halappis tekstiilipesuri. Meillä on, niin kokeillaan tällä. Ihan on sitä kärsseri ommo pesuainetta käyttänä, mitä se on, tabletti. Ja usein on pistänyt 2 tablettia yliannostuksen aina. Katsellaan. Suotaisiko tätä yhtä puhistettua? Mihinkäs me kamera laitetaan? Pitäisikö minun nämä ihan kastella? Niin minä tajan. Sitten imaasta annetaan vähän akkoa vaikuttaa. Suihkepullo on tuota pesua. Tällä saadaan paljon nätimmin ja siistimmin tämä suoritettua. Jolla harjalla vois kansa tuota. Vähän vaikka hangata. Kokeillaan vähän pesää. Se kuivakkaan siinä. Kyllä sitä nyt paskanen vesi lähti ainakin. Pitäis viiä ammattilaisille. No sitten tuo takapenki. Tuolta vähän imuroin ne enimmät moskat lattialta pois. Tuossahan se pikkuneeti istuu turvaistumessa aina. Siinä saattaa olla kaiken näköistä muhnu. Ja tuossa joku epämääräinen läntti. Katsotaan, mä suotaisinko näitä yhtä puhistettua. Mirsu. Suihkutus. Tämä on varsinkin tämä keskiosa. Ihan kauheita kattu. Kastellaan täällä. Mä oon niitä kärsseri omia pesuaineita. Sohva aina on pessy jonkun kerran.
Jonkun kerran vuoteen, sekin pitäisi nyt melkein tehdä ihan lähiaikoina. On tuota sohvakin sen näköinen, että ruokapöytänä enemmän, niin olisi käytetty. En minä ikinä syö sohvalla. Tietysti tuo selkänoja olisi varmaan viksu ollut ensin tehdä. Enpä ollut viksu. No, ensimmäinen suihkas näin. Sitten minä vähän suihkuttelin tuossa imuroinnin yhteydessä sitten tuon itse imurin. Nyt se loppuu. Nyt. Nyt vähän joosi. Annahan tuosta vähän aine. Aika kuivaksi se tuo immöt. Tuo pitää kastella. Tuossahan sitä eniten. Muhunnu. Muhunnua on siellä, muhunnua. Selkänoja olisi kyllä ekaa pitänyt tehdä. No että mä en tuossa pellolla. Joo, minäpä suihkuttelen. No niin, sisuksia on vähän pesty. No kyllähän ne puhistu kuitenkin. Paskatti imuroi lattialta enimmät poikki. Ja joo, kyllä se siitä. Siitä se, siitä se. No pitäis nuo matot melkein pesaasta. No, jos kehtois. Pitää kattoo viikonlopun aikaa. Mikäs siellä? Mercedes-Benz. Kuskin penkki on kyllä niin pinttynä, että se ei oikein. No puhistuhan se sekki paljon, mutta on se vielä semmonen muhnunen. Siinä on sontahousu istunut. Hiekkoa lähti helvetistä, talven hiekka poikki. Tuolla on tuosta mustoa satana jankkia, kun tuo maton pohja purkkaattuu tuolla sitä lähtöä, sitä jaahoo irti. Sille ei mahan mitään. Joo, pitää tältä ilta jo lopetella. Pitää sitä nyt on varrehoiluja vähän ja pölyjä pyyhkiä tässä huomenna vaikka. Ja tämä jollain koetto hinkata puhtaus. Tuo on paska. Oikein semmoisessa ihvissä. Rasvoja paska. Hyh. Jatketaan tästä. Toisen kerran.
No tulipahan tuota vähän putsailtua tuota aattoa kuiten. Aika hyvinhän nuo kuivaa kuiten niinku ovaet aaki oja vetoo kääpin. Niin ne. Tuolla on vähän penkin taas tämä juttu. Potkit tuo jalan jälkeen. Onpa estä tätä ei kehtty. Tuo on niin kauhean näköinen kylistä. Että sitä myö eteen. Mä sisältä, jos saa siis putsattua, niin sehän olisi ihan jees. Joo, täällä mersukuski on ajelemassa, niin ympäri piässä, kun minä olin keskellä tietä. Niin sillä jää mese siihen. Joo, epä siihen. Aurinko vielä molot. Katsotaan nyt, kuvataanko tähän sitten. Jos tuota vielä putsailla on sisuuksia, mutta jos ei, niin palataan tuota seuraavilla videoilla uudestaan. Joo, aiku hää. Ostakee työkin Mersu, se on paras.